Hei, olen Saija Antikainen Berneriltä. Olen tuotespesialisti ja vastaan Omron mittareista. Tässä on Omron N3 verenpainemittari. Mittari toimii paristoilla. Mittarissa on 60 mittauksen muistipaikka kahdelle henkilölle. Mittari saa päivämäärän ja kelloajan tuosta kellonappulasta. Mittari laskee myös keskiarvon 10 minuutin sisään otetuista 2 tai 3 viimeisimmästä mittaustuloksesta. Nuolinäppäimistä saa yksittäisen mittaustuloksen. Mikäli mittauksen aikana on epäsäännöllinen sydämen rytmi, mittariin tulee symboli, joka ilmoittaa siitä. Jos mansetti on tarpeeksi kireä, tulee OK ja vihreä valo syttyy, joka ilmoittaa, että mansetti on ollut tarpeeksi kireä. Mikäli mittauksen aikana on ollut liian paljon liikettä, mittariin tulee symboli, joka ilmoittaa tästä ja saattaa näyttää erroria, koska mittari ei pysty silloin ottamaan luotettavaa mittaustulosta. Mittarin mukana tulee pehmeä M-L-mansetti, missä olkavarren ympärys saa olla 22-42 cm. Mittari on kliinisesti validoitu. Mittarissa on 3 vuoden takuu ja se suositellaan kalibroitavaksi 3 vuoden välein kotikäytössä. Tässä on Omron M4 IT-verenpainemittari, jota myydään vain apteekeissa. Mittarissa on kaikki samat ominaisuudet kuin M3-verenpainemittarissa. Ainoastaan tässä on lisänä Omron Connect-sovellus. Ja mittari on kliinisesti validoitu yleisille väestöryhmille, raskaana oleville ja diabeetikoille. Ja sitten se yksi ero on vielä, tässä on M-L, tämmöinen IntelliWrap kova muotoiltu mansetti. Tässä on M7 Intelli-IT-verenpainemittari, jossa on myös kaikki samat toiminnot, mitä M3-verenpainemittarissa ja M4-IT-verenpainemittarissa. Lisäksi tässä on vähän enemmän muistia. Tässä on 2 mittaajalle 100 mittauksen muistipaikka. Sitten tässä on yksi toiminto enemmän, mitä noissa edellisissä mittareissa ei ollut. Eli tässä on tämä aamu- ja iltaverenpaineen keskiarvo. Tässä on sama mansetti kuin M4-IT-mittarissa. Eli tämä IntelliWrap kova mansetti, missä olkavarren ympärys on 22-42 cm. Tässä on myös Omron Connect-sovellus. Ja lisäksi tässä on vielä eteisvärinä toiminto. Tämä mittari on kliinisesti validoitu yleisille väestöryhmille, raskaana oleville ja diabeetikoille. Ja mittarissa on myös 3 vuoden takuu ja suositellaan kotikäytössä kalibrointia 3 vuoden välein. Lisätietoja mittareista saatte Bernerin nettisivulta tai voitte olla myös yhteydessä minuun.